jag har samlat ja, hördes det inte riktigt bra. Nu kanske. Ja, nu hör jag själv också. Kirjan nimi on Aarno Lehto, kulttuurin kannattelija. Kirja kertoo suomalaisen Aarnon musiikillisesta elämäntyöstä täällä Ruotsissa. Ja miksi juuri Ruotsissa? Aarno muutti maata, koska hän joutui työttömäksi Suomessa. Hänen ympärilleen kietoutuu suuri joukko ihmisiä, jotka yhdessä alkavat harrastaa. Näille ihmisille on leimaa antavana se, että heillä on suomalaistausta ja he asuvat Ruotsissa. Tämän kulttuurin harrastaminen sai suuret mittasuhteet. Musiikki kiinnosti Aarnoa aivan valtavasti jo 3-vuotiaasta lähtien, jolloin hän sai ensikosketuksen enonsa tekemään mandoliiniin. Hän on näppäillyt pianohaitaria nuoruudessaan, soittaa Sandvikenin sahaa, mutta kaikkein rakkain soitin on ollut viulu. Kansakoulun musiikinopettaja oli jo opettanut musiikin alkeet. Ja minäpä luen kirjasta sivulta 24. Opettaja siis tiesi Aarnon musikaalisuuden, mutta ei hänelläkään ollut tuolloin vielä aavistustakaan siitä, minkälainen musiikkimies ja kulttuurin kannattelija Aarnosta muotoutui. Silloin tällöin vuosien saatossa sai opettajakin kuulla entisen oppilansa saavutuksista, ja kun molemmat erään kerran jo ikääntyneinä sattumalta tapasivat Virtain sairaalassa opettajan sairasvuoteen äärellä, olin kuulevinani: oi, kyllähän minä Aarnon tunnen. Olen kuullut ja lukenut sinusta niin paljon ja hyvää. Kirja on jaoteltu eri 10-lukujen tapahtumiin 60-luvulta aina 2010-luvulle. 1960-luvulla Aarno enimmäkseen itse viihdytti viulullaan yleisöä mitä moninaisimmissa tapahtumissa ja tilaisuuksissa. Hän säästi tanhuja viululla, esiintyi Duo Lehdon nimellä mandoliineineen ja niin edelleen. 1970-luvulla koulutettiin hänet kuoronjohtajaksi, sillä Värisöön Suomiseuran johtaja Juhani Parviainen oli kovin kiinnostunut siitä, että jos Aarno voisi alkaa ohjaamaan kuoroa, koskapa moni oli kysellyt, että voitaisiinko tehdä suomalainen kuoro. Tiivistettynä voidaan tuoda monen juurimaahan muuttaneen suomalaisen ajatukset ja toiveet näin julki. Mieli musta, järki jäykkä, tunnon tuhmana pitääpi, jos oiski vähän jonninlaista laajittua laulamista. 1970-luvulla näki Da Capo kuoro päivänvalon. Se syntyi vuonna 1977 suomalaisen almanakan mukaan Aleksis Kiven päivänä. Ja minä luen kirjasta sivulta 67 kuoron ensi esiintymisestä. Eräänä päivänä tuli puhelinsoitto Aarnon kotiin ja kyseltiin kuoronjohtajaa puhelimeen. Soitto tuli Suomen konsulaatista Göteborgista. Hyvää päivää, minä olen Martti Harju. Olen kuullut, että Göteborgiin on perustettu suomalainen kuoro. Suomi on ollut itsenäisenä tänä vuonna 60 vuotta, ja te tulette kuoron kanssa itsenäisyyspäiväjuhlaan konserttitalolle laulamaan Finlandian. Luulen, että Aarno oli vähän aikaa hiljaa puhelimessa, kunnes sitten sai sanotuksi: kuoro on vasta perustettu, eikä Finlandia ole kuulunut ensimmäisten harjoituslaulujemme joukkoon. Me olemme enimmäkseen harjoitelleet kansanlauluja. No mitäs te sitten laulatte, tokaisi konsuli, eikä jättänyt pienintäkään mahdollisuutta Aarnolle sanoa, että emme tule laulamaan. Aarno on perustanut toisenkin kuoron, jonka nimi on Pohjola, jolle hän itse antoi nimen. Kuorot esiintyvät ahkeraan Aarnon johdolla Lisebergissä, konserttitalolla, Poseidonin kainalossa, Norstanissa,
Korttenalla foorumissa, kirjastoissa ynnä muissa. Käytiin myös Suomessa kiertueella ja erikseen Kaustisilla, Tukholmassa ja Malmössä. 1980-luvulla Aanosta tehtiin palkattu kulttuurityöntekijä Angeredin Finjötar-seuraan. Saamallaan stipendillä Urho Kekkosen stipendirahastosta aloitti hän Kantele-projektin seuralla. Opissa hän kävi Kaustisilla. 1980-luvulla Aarno aloitti myös lasten musiikkileirit, joista useimmat pidettiin Koitjärvellä. Leireistä tuli hyvin suosittuja ja kirjassa on monia lukuja niistä ja erilaisista leiritapahtumista musiikin ohella. 1987 leirillä kokeiltiin uusia kanteleita ja kirjan sivulta 125 voimme lukea, miten suosittuja kanteleet olivat. Se on herkkä tarina. Ennen kuin lopetan puhumisen kanteleista tällä kertaa, täytyy minun kertoa yksi näky samaiselta leiriltä, joka ehkä omalta osaltaan puhuu puolestaan. Eräs leirin tytöistä, 10-vuotias, tuli hampaidenpesulta illalla ennen nukkumaan menoa. Hän kiersi ison salin kautta. Tyttö katsahti ympärilleen, otti kanteleen käteensä, suuteli sitä ja sanoi, hyvää yötä. Vielä lisäten, huomenna nähdään. Tuosta pienestä liikuttavasta näystä olen tehnyt omat johtopäätökseni. Tämän Aarno kirjoitti Angeredin Finjötar-lehdessä, jossa hän toimitti Aarnon kulttuurivakkaan nimistä palstaa. Göteborgin kunta avusti myös Svenning Leanderin kautta apurahalla, jolla saatiin sitten ostettua useita soittimia seuran harrastajille. Kirjassa on kuva soittimista. Aarno ohjasi lapsiryhmiä myös leirien ulkopuolella kanteleen soitossa. Oli kanteletytöt ja viulun soitossa oli pikkupelimannit. Myös lapsikuoro aloitti toimintansa 1984. Aarno on ollut urallansa myös tanhujen säästäjänä ja tanhumuusikoiden kouluttajana, pitänyt kursseja ympäri maata. Tässä hän teki yhteistyötä Kirsti Sorsan kanssa, joka 1979 tuli lausahtaneeksi. Kuulehan sie Aarno, meidän täytyy saada tänne Ruotsinmaalle joku pysyvä kansantanssin ja kansanmusiikin juhla. Paria vuotta myöhemmin oli ensimmäinen kansantanssin ja kansanmusiikin kesätapahtuma Helleforsissa. Aarno johti siellä kuoron sekä pelimannien osuuden. Helleforsista siirtyy juhlat sittemmin Torshellaan. Kruunuhäät ovat aivan oma osastonsa. Vanhan pohjalaisen perinteen mukaan vietettiin Göteborgissa 2 kruunuhäät ja Södertäljessä 1. Ne luen kirjasta sivulta 219. Pohjolakuorolla, jota Aarno johti, oli monta lauluosuutta hääseremonien aikana, niin kuin myös pelimanneilla. Musikantit Aano Lehto, viulu, Markku Lehto basso ja Paul Vitikki harmonikka säästivät koko kruunuhääjuhlat. Ensimmäiset kruunuhäät Göteborgissa radioitiin, Södertäljessä ne televisioitiin ja lehdistö otti innolla osaa. Aarno teki yhteistyötä Göteborgin konsulaatin kanssa ahkeraan. Vuosikymmenten aikana ehti monet konsulit tulla ja mennä. He olivat mukana itsenäisyyspäivillä, Suomi soittaa, tanssii, laulaa tilaisuuksissa, kulttuuri elää tilaisuuksissa ja kannustamassa suomalaisia. Oli Martti Harju, oli Koiranen, oli Bo Ådahl, Ketokoski ynnä muut. 1991 Suomi muisti poikaansa. Näin kirjoitti Suomen kansanmusiikkiliitto. Sen voimme lukea kirjasta sivulta 321. Kuten puhelimessa jo keskustelimme, on Suomen kansanmusiikkiliitto ry:n johtokunta päättänyt myöntää teille liiton kultaisen ansiomerkin
ruotsin suomalaisten keskuudessa tekemäsi laajapohjaisen kansanmusiikkityön palkitsemiseksi. Asia on nyt meille ajankohtainen, kun olemme juuret Suomessa teemavuoden kynnyksellä, ja on oikeastaan onni, että edes nyt tämä havahdutti meidät huomaamaan ulkosuomalaisten kansanmusiikin harrastuksen tärkeyden. 1991 Finjötter-yhdistys täytti 20 vuotta suurin juhlallisuuksin. Se oli siis samana vuonna. Finjötterien 20-vuotisjuhla oli myös taitekohta Aarnon elämässä. Kuvaannollisesti voidaan sanoa, että Ari Haataisen soittama Varisevat lehdet ennakoi Aarnon tulevia vuosia. Miestä alettiin riisumaan. Varistettiin lehti toisensa jälkeen päältä ja sisältä. Takapeilistä katsoen voidaan sanoa, että esiintyminen 20-vuotisjuhlassa Pohjola-kuoron kanssa oli viimeinen kuoroesiintyminen Aarnon johtamana. Aano sai terveen paperit 1990-luvun puolivälissä ja hän toimi muun muassa Römossen koulun vapaa-ajan toiminnassa Koorsteenissa, toimi myös kansainvälisen kulttuurin luojana, toimi lintukurssin vetäjänä, mutta 2000-luvulle tultaessa otti sairausmiehen jälleen kouriinsa. Tämän jälkeen Aano esiintyi harvemmin julkisissa tilaisuuksissa suuren yleisön edessä. On kuitenkin hän ollut soittamassa ja saattamassa monia ystäviään muistotilaisuuksissa. 2010 luovutettiin Aarnolle RSKL:n veteraanimerkki kiitoksena monivuotisesta työpanoksesta kansanmusiikin ja kulttuurin hyväksi. Tämän kirjan on Recito Förlag painattanut ja sitä saa täältä ostaa hintaan 225 kruunua. Kiitos.